Tervetuloa ihmiset uuteen videoon. Tässä videossa me pelataan Eternal Knightsia Oliverin kanssa ja Oliver nyt selittää enemmän tästä videosta mitä me tehdään. Eli kuten huomasitte heti kun aloitettiin täällä meni valot pois. Eli se tarkoittaa, että me ollaan Foxia vastaan kahdestaan ja täällä on pimeää, eli tää tulee olemaan vähän vaikeampi, niin toivotaan, että tykkäätte videosta ja muistakaa tilata kanava ja se olisi siinä ja aloitetaan. Joo, just niin. Ja siinä on our main character. Joo, se tulee. Se ei jahdannutkaan mua. Ei tietenkään se sua jahtaa, se jahtaa mua. No niin, nyt se sit jahtaa mua. Foxy, tässä on sun paras lempi. Lelukaverini kusiini. Mutta se on turboflash. Pidä sitä siinä, pidä sitä siinä. Pidä sitä siinä, pidä sitä siinä, Aaron. Pidä sitä valoa siinä. No, mitä? Pidä sitä valoa siinä, älä liiku. Kato tätä, älä liiku. Kato. Wow! Äyssi. Se vaan hyppää mun päälle siinä. Foxy taisi nähdä mut. He might see me. Mitä hemmettiä se tekee? Tuolla se on se jäbä. Missä? Mä tunnu otti sen. Jaa, no kun mä en ole siellä, mä oon täällä backroomsissa. Oi, pieni! Where is the clunker boy? Mä ties... Let me fucking hoida hänet! Se on siinä niinku sitten, että... Miksi se aina on sun perässä? Oi, tuhma! Se on se super flashlight, joka tekee sen, että se pysähtyy. Mennään hetki, mä nyt ampaan. Uncle Blake 3! Oi! Nää on kiva nää Uncle Blakeit. Hei, älä laita sitä valoa siihen. Joinks! Oi, Uncle Blake! Oh! Oliko mun pakko mennä sinne tölkki ympäri? Alo, tuu nyt tänne backroomseihin. Mä oon täällä, mut kun täällä fuseruumissa on tää Täti Pörtinässä. I have fun thing. It was the bite of 87. And you know what? No, there's the bite of... Oh my god, bro. Hell no, man.
It wasn't the bite of 87, it was the bite of 26. The ankle break of 26. Oh, mitä vi... Was this the bite flanker of the 826? I can't see anything. Backshot I of can't see my 26. life. Okei, mä tarvitsen ne tavarat nyt heti. Mutta oli kyllä kiva breikata tätä anklet aika monta kertaa, mut kun mä oon sellainen... Mä oon sellainen... Ja sanon rehellisesti, että se on ihan fakta. Nyt meni pää tonne ruokamasiinan väliin. Apua. Au! Why do I hear that boy? Oh, this tells a lot. This tells a lot. Oli mene! On se pään päällä perkele. Mut se on aika lähellä mua niin kuin näkyy. Mene! Älä pysähy, mene! Anna mun breikkaa te anklet. Voi. Mitä vittua sä teet? Mihin se lähti? Se vaan veti raivoon, se meni tänne museurummiin. Se juoksentelee tuolla taas. Foxy! Olisiko nyt niinku välitaukoaika tonne stagelle? I can hear him. But I can't see him. Oh my god, bro. Oh, hell. Foxy! The other things of 87. Hei Foxy, et sä mua voi jahdata mä just respawnasin! Oh. Bong, clank. Kramuruen spremuru. Mä teen nyt silleen. But what the hell, boy? Muuttuu, just niin. Joo, ei ehkä. Jos siinä on vielä yksi boksi, joka tulee lukuttelemaan, niin minä kutsun Golden Fredin huutamaan niiden päälle ja sanomaan, että haistakaa paska, muuten mun kaveri tulee putkiroimaan teitä. Noniin! Mä hakemaan mun Boksi taas meni vähän hermoihin, kun... Oh, hell. Angle break! Foxy, sä et voi tehdä tätä mulle. Mä oon sun kaveri perkele. Foxy, masturboi! Masturboi, Foxy!
HD vaikka jotain pelejä. Se Ei on nyt kivempaa mennään kuin katseihin. tämä! Oho. Okei, tämä minä sanoa. Niin mä oon harmaa. Ja mä oon vihreä. Ei no niin, mä otin jonkun äijän kova. No mä tiputin ne. Siinä kavaroin niinku sininen. Hei älä ota mun kamoja, ne oli siinä. Sun kamat oli täällä. Jaha. No mitä hemmettiä nyt mulla on joku vitsi Night Vision. Ei vaan nyt saata tää, mä haluun mun Night Visionin takas. Anna mulle Night Vision takas. En mä voi antaa tätä enää. Mä löysin elämän vaihtoehdot. Okei, Arvaapas mitä? Joo. Ja sitten tiedoksi vaan, jos joku ihminen on huolestunut jonkun takia, niin tämä oli sitten vaan vitsi. Eiks, niinhän se oli aina vaan vitsi. Eihän se mitään pahaa ole tarkoituksena. Mä nyt teen riskeeraavan otepidon. Me Foxin luokse vetämään se persekarvat pystyyn. Hei, mitä vitsiä? Foxy! This is not good for me. What the hell? Why is bro crouching like that? Oho! What the hell is even that? Se vaan menee mua päin ja mä kuolen. Joo, ja voiko kysyä, että miksi Foxy lähti äsken lentoon? Ihme toi oli toi kumia homma. Mitä Foxy sekoilee? Easy raging. Se näyttää siltä kyllä. Mä menen testing roomiin piiloon kyllä. Distelsalat. Ollaan täällä. Ei vittu! Pakko tulla tänne! Oh. Kiitos Night Visionista kuitenkin. Kuolit sä? Toinen ankle break. Et muuten tuu ihan oikeesti tänne testing roomiin. Koukku perseestäni. Boy, what the hell, boy? Ja kuten tiedätte ehkä, se ei ole kiva tunne. Arvaa mistä sä olet? So okay, today we are doing some stuff, if you want to know. And the stuff that we are gonna do is totally dependent on that I find my stuff back. Okay, Keys, can you just show me where am I? Okay, tell me, how am I in the security room? How? En tiedä. Mut ihan Justin, oikeesti. kiitos Foxy, kiitos valosta. This is certified. Mut mä näin Oliver, kun sua jahtas se Foxy, niin nyt jos sä tuut oikein. No älä sitten syytä minua, koska minä kuolin juuri siinä. Koska
No siinä testing roomin edessä, jos tiedän missä se on. Mutta jos en tiedä, niin sinä olet ehkä ok ja toivottavasti sinä oletkin, koska muuten en halua kuulla koputuksia. Mistä et halua kuulla koputuksia? No Ai kun sun siinä sanoit, kodin että... Don't tell me. There is some kind of friend over here. As you can see, I broke his ankles. You need to see this. I broke his ankles. I broke his ankles. And today, I am dead. Tää oli todella erikoinen. I didn't open that door. Please! Älä! Turbolamppu. I don't understand where are my stuff. I have your night vision. So come and give it to me. I don't have it. But I have some Turboflex lamps over here. Mikä on turboflex? Well, the fuse box is broken, so I don't think that we can do anything with it. I don't understand why she like run a lot. Lähti ihan eri suuntaan kuin minä. Rauhoitu! Rauha! Chill! Hell no. I have some ideas. Wow! My hello there, little guy. No sepä ei ollut kiva homma, mutta oh damn! Why is he walking towards you? Me ventti. Halino. Bonnie, älä mene kahdistelemaan mun ruumista. Foxy, sun piti olla sokea, kun mä näytän tätä sua päin. That's it, I'm getting out of here. Sano missä on minun tasku super mega lamppu. Foxy näköjään vaan sanoi tossa, että okei, mä en jaksa enää hetki. Okay, so tell me, where is he? Guys, I have a smart think idea. Look. Just wait, guys. Mihin se lähtee ihan oikeesti, herra jumala? I am gonna charge the Mikä fucking kierros sen pitää tehdä? Foxy, I'm gonna charge you up, so come here, boy. Olisiko ehkä aika lopettaa video? Koska me ollaan kuvattu nyt aika kauan ja täällä alkaa puhelin huutamaan. Joo, nyt tää taitaa olla tämä näkymä. Tosi hyvä juttu, mihin me voidaan nyt lopettaa. Katsotaan, että jos tää haluaisi nyt megaknaitata meidän lopetukseksi tää boksi tässä. Niin, Okei, tehdään. joo, jos te tykkäsitte tästä videosta, niin voitte tykättyä videosta ja tilata kanavaa.